No niin, tervetuloa tähän henkilökohtaisen tehokkuuden ja ajankäytön sessioon. Lähdetään käymään läpi vähän tarkemmin sitä, että miten sitä päivittäistä ajankäyttöä voisi parantaa silleen, että oikeasti saadaan niitä tuloksia aikaan, mitä kaivataan. Ja tämähän on tämmöinen ikiaihe, koska useasti käy niin, että kun tästä on niinku 1000 ja 100 kirjaa kirjoitettu ja 5 miljoonaa videoa ja webinaaria tehty ja kaikkien saattaa olla vähän ristiriitaisia keskenään. Niin se, mitä mä pyrin yleensä tässä tekemään, on se, että tehdään henkilökohtainen tästä tehokkuudesta ja ajankäytöstä, koska se, mikä toimii sulle ja millä sä pääset tuloksiin, niin toimii sulle. Ja tässä on mukana tuommoinen työkirja-osio. Se tulee kanssa PDF-liitteenä ja tämä kokonaisuus ei käy ihan kaikkia niitä osioita sitä läpi, niin siinä on ne sitten sivumerkinnät, että mitä käydään läpi. Ja muita osioita voidaan sitten käydä myöhemmin läpi tai sitten voit käydä omalla ajallasi läpi. Suurimmalle osalle olen tuttu, mutta nimeni on Tuomas Mikkonen, yritysvalmentaja toiminut vuodesta 2014 lähtien ja päivittäinen tehokkuus on siellä minun tekemisen ytimessä. Paljon teen liinan prosesseja ja teen tekoälyä ja strategiaa, käytäntöjä ja teen kanssa fokukseen ja tehokkuuteen liittyviä valmennuksia. Eli se, mitä me nyt lähdetään tekemään, meillä on 3 tavoitetta. Ykkönen on se, että ei vain katsota sitä päivän polttavia päivän aikatauluja ja tämmöisiä, vaan lähdetään purkaa näitä tavoitteita. Eli mitä tavoitetta kohti ollaan menossa, koska monesti me mennään semmoiseen reaktiiviseen moodiin tosi nopeasti. Tulee joku sähköposti, tulee soitto, joku kollega pyytää jotain. Ja sitten me unohdetaan, että mikä se mun iso tavoite oli, ja lähdetään reagoimaan siihen päivän polttavan asiaan. Eli toki ne päivän polttavat asiat on tärkeitä, ne pitää saada hoidettua. Mutta jos me ollaan pelkästään reaktiivisessa moodissa, niin mä sanon, että sä et ole kovin tuloksellinen ainakaan silloin. Kakkosjuttu, mitä me lähdetään katsomaan, on tämmöiset flow-tilat. Eli flow-tila on tämmöinen virtauksen tila, jossa niin kun sinä olet yhtä sen tekemisen ja tavoitteen kanssa. Ne on, silloin kun se lähtee päälle, niin aika hämärtyy, sä unohdat egon ja murheet. Ja siinä niin kun lähtee oikeasti niin kun työt vaan soljuu siinä mukana. Ja tässä on myös semmoinen, että mikä nykyisin rikkoo tätä, on tämä huono keskittymiskyky, ristiriitaiset tavoitteet, jatkuvat keskeytykset, että sun niin kuin kaikki eri laitteet piippaa koko ajan, niin sä et voi päästä flow-tilaan. Ja flow-tila on siitä niin kuin tosi upea tila, koska silloin oikeasti se tekeminen on tosi tuloksellista. Se on tehokasta, silloin saadaan asioita aikaan, silloin sä oot keskittynyt laserin lailla siihen yhteen asiaan, ja niin sä hoidat sen laadulla ja tehokkaasti. Ja kolmantena katsotaan tuossa vielä lopussa ihan tämmöistä työkalupakkia, eli mitä eri työkaluja on. Mä oon siihen valinnut 10 kappaletta. Niitä toki on enemmän, mutta ja jos koet, että hei, minulla on tämä työkalu ja toi työkalu, niin pistä toki minulle viestiä aiheesta, niin voidaan lisätä listalle ja ottaa jonkun huonomman työkalun sieltä pois. Mutta mikä on päivän tavoite on se, että tämän session jälkeen niin sä tunnistat sun omat ajanhallinnan vahvuudet ja esteet. Ja lähdet testaamaan eri työkaluja ja käytänteitä oman tehokkuuden sen käsikirjan kautta. Koska jos et sä mitään muuta, niin yllättävää kyllä, mutta mikään ei muutu. Eli ihan vaan muuttamalla asioita ja testailemalla. Ja niitä kannattaa pitää niitä testejä riittävän kauan. Että 2-4 viikkoa on semmoinen hyvä testi. 1-2 päivää, niin se on vaan outoa ja ei tunnu sinulle luontaiselta, koska se on jotain uutta. Aina kun aloittaa jotain uutta, niin se tuntuu oudolta ja ehkä välillä vähän kömpelöltä aluksi. Mutta hei, otetaan tuosta ihan nopea kysymys. Meidän Jyrki on tuolla linjoilla, niin otetaan, mikäs Jyrki sulla on ollut joku tämmöinen konkreettinen ajanhallinnan kipupiste sun työssä tässä lähiaikoina? No, kyllä se on ollut se, että on niitä asioita,
päässä. Ja sitten ne on, ne on eri tasoisia, siis on vähän strategisempia, on sitten semmoisia pikkuasioita ja ne menee tai semmoinen hallinnan tunteen vähän menettäminen, niin se on ehkä semmoinen kipupiste, että on tosiaan tuossa mä teen on erilaisia noita sähköisiä mihin voi laittaa tehtävälistoja, mutta mä oon nyt sitten kuitenkin käyttänyt ihan ruutuvihkoa siinä, että aina kun tulee joku mieleen, niin mä laitan sen ylös, niin sen saa sitten ainakin tuohon paperille. Niin ja toi ruutuvihon käyttöliittymä on verraton. Se on vaan se on niin, kun se on tuossa ihan vierellä ja silmillä ja muuta, niin käytän itsekin. Mulla on toki digitaaliset työkalut kanssa hallinnassa, asiakkaille on omansa ja sitten tehtävälistoille omansa, mutta kyllä mulla sitten, jos katsotaan noin päivän polttavat asiat tai just jos joku tulee mieleen, niin sen saa niin nopeasti tuohon kirjoitettua. Kyllä. Et siinä vielä se on sillä tavalla, kun mä maanantai-aamuna listasin, että mitä mun tuli mieleen, mitä mun pitäisi tehdä, niin siihen tuli 25 asiaa. Ja sitten siinä on se, että nehän ei siirry sitten, jos sulla jää jotain tekemättä seuraavan päivän, niin nehän ei siirry. Et siinä mielessä se sähköinen on hyvä, että se muistuttaa, että se siirtyy. Mutta sitten taas toisaalta siinä on se hyvä puoli, että kun katsoo sinne taaksepäin, niin sitten huomaakin, että hei, ton mä oonkin tehnyt, tonkin mä oon tehnyt. Ja sitten tavallaan se, että sit siirretään sieltä tekemättömiä sit sinne seuraavalle päivälle, niin siinä tulee sitten vielä käytyä ne läpi. Vaikka se voi tuntuu semmoista turhalta ajankäytöltä, mutta mun mielestä mä oon huomannut, että se toimii. Ja sitten mä oon tehnyt vielä sellaisen, että mulla on tuossa ruutuvihossa, niin kun mä käännän sitä, niin mulla on tietyssä kohtaa on noin ne tehtävät, ja sitten mulla jää aina yksi sivu väliin, että jos mun pitää merkata jotain tai vähän tehdä, niin sitten on vapaata tilaa. Tämmöiseen mä oon nyt en mä tiedä ajautunut tai mennyt, ja kun mä oon nyt sitä tehnyt, niin se toimii hyvin, niin kuin sanoit. Juurikin, tuossakin tuli aika monia eri asioita, eli on paljon asioita, 25 asiaa heti tuli, osa pieniä, osa suuria, osa ajankohtaisia, osa myöhemmäksi, osa on siellä strategisella tasolla, osa on ihan semmoisia, ai niin, tämä on maitokaupasta tason tyylinen asia. Mutta lähinnä siinä on tärkeää, että yksi on se, että ne ei jäisi sinne päähän pyörimään. Me tarvitaan saada semmoinen aivo-oksennus, että ne saadaan pois pyörimästä päästä. Me ei haluta käyttää meidän aivoja kauppalistana. Aivojen pitää olla vapaat ongelmanratkaisuun, mutta jos siellä koko ajan pyörii 7 asiaa, ai niin, muista tämä, muista toi, niin silloin kapasiteettia käytetään aivan väärin. Hei, kiitoksia Jyrki tästä. Niin, eli lähdetään, tässäkin tuli, että kun meillä on kaiken näköistä tuossa meidän päivittäisillä tehtävälistoilla, niin lähdetään sieltä tavoitteista liikenteeseen. Ja toinen, mitä lähdetään katsomaan, on tämä priorisointi. Eli halutaan katsoa, että okei, mitä tavoitteita meillä on, kuinka tärkeitä ne on, ja että tehdään se suunnitelmallisesti eikä silleen reaktiivisesti. Niin just silleen, että meillä olisi mahdollisimman selkeästi se, että okei, vuositasolla tätä abouttia laita ensi juhannukseen mennessä, niin mä haluaisin, että mulla on tämmöiset asiakkuudet, tämmöiset järjestelmät rakennettuna, tämmöiset asiat tuotteistettuna, ja että se olisi semmoinen pidemmän ajan tähtäyspiste, että aina kun tuolla harhailee sähköpostien sumassa ja tiimipalavereissa ja muissa, ja aina muistaa sitä, okei, mikä se olikaan, että onko tämä nyt edes mulle tärkeää, voinko mä sanoa tälle asialle ei. Koska aina kun sä sanot niin kyllä jollekin asialle, niin se on sitoumus, sä sitoudut siihen asiaan. Se vie sen ajan, ja silloin sä sanot ei kaikille muille asioille.
niin ei on päätös ja kyllä on sitoumus. Ja just se, että jos sulla on sitoumuksia liikaa, niin siinä ei mikään ajankäytön niin kuin, systeemi toimi. Sulla on vaan, niin kuin sanotaan, jos sulla on 30 sitoumusta, jokainen niistä vie sulla tunnin päivästä, niin 24 tuntia, jos et nuku yhtään, niin se on vaan mahdoton yhtälö. Eli sun pitää alkaa karsimaan sun sitoumuksia tai minimoimaan niitä tai delegoimaan niitä. No sitten kun sieltä vuositavoitteet on selkeät, niin mä oon havainnut, että tämmöinen kvartaali on ihmisille semmoinen ajanjakso, minkä ne pystyy vielä hahmottaa. 3 kuukautta on semmoinen, missä saa kerätä ja tehdä jotain, mutta mä pystyn jo näkemään, että alright, tästä kun lähdetään eteenpäin, niin tuolla syksyn korvilla, niin mulla on tämmöiset asiat valmiina. Se alkaa jo konkretisoimaan sitä paljon tarkemmin. Mä pystyn alkaa tekemään ihan semmoisia määrällisiä niin kuin asioita siihen. Ja sitten mä vähän mietin, että no, mulla on tuolla verran asiakastyötä ja paljonko mulla oikeasti on aikaa viikossa tehdä näitä proaktiivisia asioita, niin se on yleensä paljon vähemmän kuin mitä sä luulet. No sitten päästään tälle viikko- ja päivätasolle. Se tässä on vähän henkilökohtaista varianssia, että tykkääkö suunnitella viikkoa, päivää vai molempia. Mä yleensä pistän niinku viikolle semmoset niinku ns. Tärkeimmät, isommat pompsit, mutta en tee sitä yhtään sen tarkemmin. Ja päivätasolla sitten katson, että okei, onko tänään tämmöinen reaktiivinen päivä vai proaktiivinen päivä. Ja ideana on just se, että niinku ei oltaisi tälleen silloin kun ollaan reaktiivisessa tämmöisessä asiakaspalvelumuodissa, niin se on ihan ok. Mutta kunhan se ei ole 100% ajasta. Että olisitte tälle proaktiiviselle suunnitellulle työlle aikaa. Ja kun me lähdetään sitten laittamaan näitä ankkoja järjestykseen, että mikä on se priori, ykkönen, numero uno, niin moderni ihminen on siitä hieno tapaus, että sekin on laittanut priori, eli tämän numero unon, niin monikkoon. Eli meillä on ykkönen, eli prioriteetit. Ja siinähän se ongelma on, että ei se ole mitään priorisointia. On joko asia ykkönen, ja sitten seuraava on kakkonen, tai sitten se ei ole. Ja jos teillä on 4 asiaa ykkösenä, niin te ette ole priorisoineet. Te ette ole tehneet niitä ratkaisuja, niitä vaikeita mutapainiratkaisuja, mitä pitää tehdä. Ja miksi tämä muodostuu ongelmaksi, on se, että jos meillä sanotaan, että meillä on vaikka korttipakka, ja me laitetaan jokaisen, niissä on 52 korttia, laitetaan numerot 1-52. Ja sitten siinä on se hertta S1, niin sehän on silloin selkeä. Siinä on pakan päällä 1 kortti. Mutta sitten jos se on vaan semmoinen pakka leväytetty pöydälle, ja siinä on kaiken näköistä sälää ympäriinsä, niin sitten sä otat sieltä, täällä on ruutu 2, tuolla on pata jätkää, se on semmoinen kaos. Ja siinä alkaa tulla sitten tätä klassista, että tulee hirveästi aloituksia. Meillä on aloituskokous tästä asiakkuudesta, tuosta projektista, tuosta rekrystä, tuosta asiasta, tuosta uudesta IT-järjestelmästä. Ja näitä aloituksia on paljon. Ja niin sitten niitä viedään eteenpäin ja tulee kustannuksia, mutta vasta kun se on valmis ja se on käytössä tai se on myyty, niin silloin se on hyödyllinen. Eli keskittykää ainoastaan siihen loppuun saattamiseen. Aloittamiset on niitä, olkaa tosi varovaisia ennen kuin aloitatte yhtään mitään. Ja sitten just tosi moni asia jää kesken meidän elämässä. Esim. Montako IT-järjestelmää tai uutta tuotetta teillä on ollut, joka on ollut vähän silleen, mutta sitten siinä puuttuu se oikeasti se työntö siltä taustalta, niin sitten ne on vienyt aikaa ja rahaa ja niissä on vaan kustannuksia tullut. Ja näitä ei ikinä kukaan laske. Ne on ihan piilossa. Sitten muista priorisoinnin ja strategian ja kaiken tärkein sana on ei, niin aina kun kumarrat johonkin suuntaan, niin sä pyllistät kaikille muille henkilöille ja asioille. Niin mieti aina, että mille sä sanot oikeasti kyllä. Ja silloin kun sanot kyllä, niin sano se kyllä huutomerkillä ja mielellään eikin huutomerkillä tai ehkä sille kohtelijalla huutomerkillä, että ihmiset ei pahastu siitä. Mutta ihmisille se taistelkaa aikanne puolesta. Ihmisille saa sanoa ei. Niin, että hei, tämä on tosi tärkeä juttu, mutta tämä ei ole nyt minulle tärkeä asia. Ja sitten kun käykää se teidän tämä work in progress vippi läpi, tehkää vaikka tuossa on tehtäväkirjassa näitä eri materiaaleja, niin käykää se läpi, että paljonko siellä on oikeasti näitä
niin kuin, paljonko on aloitettua työtä versus sitten niin kuin loppuun saatettua työtä. Niin kuin, miettikää, että paljonko sinne on oikeasti aloitettua työtä ja kysykää, että miksi en vie tätä valmiiksi, vaan miksi lähden aloittamaan uutta. Ja tehkää tämmöisiä VIP-rajoja, esimerkiksi tämmöisessä visuaalisessa johtamisessa Kanban-taulussa, niin se on monesti se tietty numero, että te vaikka 3 tai 5 asiakasta, projektia ja muuta saa olla auki, ja sitten siinä on joku päätös, kyllä, ei, ja sitten se menee joko eteenpäin tai se hylätään. Ja tässä on tämä klassinen Eisenhower-matriisi, mikä kannattaa lähteä tekemään eka. Eli tässä juurikin pilkotaan tämmöiseen nelikenttään. Tärkeä, ei tärkeä, kiireellinen, ei kiireellinen. Ja se mitä mä oon havainnut on, että noin 95% ihmisistä laittaa 95% asioista tärkeä ja kiireellinen. Kaikki on tärkeää ja kiireellistä. Niin mitä tämä kertoo mulle on yleensä, että ihmiset on todella huonoja priorisoimaan. Eli kiireellisellä asialla on oikea deadline ja se on lähellä ja todennäköisesti tärkeällä asialla, niin sen impakti, niin ne riippuen toki yrityksestä ja skaalasta, mutta sillä on oikeasti impaktia siihen, että mitä sinne viivan alle jää. Et se voi olla 1 000 € asia, 10 000, 100 000 € asia. Että jos se on vaan semmoinen nice to have, vähän tämmöinen hygienia juttu. Ja jos ei ikinä tapahdukaan, niin so what? Jos ei niinku maksava asiakas ole suutu siitä, niin sit se ei välttämättä ole niin tärkeä. Ja sitten varsinkin tuonne oikeaan ylänurkkaan tuonne suunnittele, ei kiireellinen tärkeä, niin sinne pitäisi saada sitä niinku kalenteriaikaa oikeasti laitettua, kun siellä on ne asiat, jotka muuttaa teidän liiketoimintaa, ansaintalogiikkaa. Esimerkiksi mulla nyt on ollut, että näiden parhaiden asiakkaiden kanssa, kun me lähdetään niin implementoimaan niin tekoälyjärjestelmiä, niin ei se ole välttämättä ikinä kiireellinen, että hei, nyt saadaan tämä niin valmiiksi. Mutta sitten kun me ollaan hetken aikaa tuolla ei-kiireellinen tärkeä, niin sitten mitä se alkaa vaikuttaa, kun me Cloud Coworkissa ollaan saatu rakennettua ne pohjahommat kuntoon, konteksti on kunnossa, työvirrat on kunnossa, niin tuolla kiireellisessä ja tärkeässä on paljon vähemmän, ne menee niin paljon nopeammin, niin sitten se antaa sitä happea arjelle. Ja kans tänne ei-tärkeisiin osioihin, niin jos et sä osaa mitään laittaa sinne, niin sit mä luulen, että sä et ole riittävän kriittinen sun ajankäyttöä kohtaan ja tehtäviä kohtaan. Niin, eli tuolla sivut 4 ja 5 tuosta työkirjasta käyt läpi. Siinä on eka se Eisenhower-matriisi, minne sä laitat ne kaikki sun työtehtävät. Sen jälkeen pistät sieltä kvartaalin tärkeimmät tavoitteet, 1, 2, 3, pysy 3. Rajat kaiken muun pois. Jos sä saat ne 3 juttua valmiiksi, niin se on todennäköisesti ihan hyvä kvartaali onnistuminen. Niin tee tämä priorisointi ja tavoitetehtävä, niin luulen, että se jo luo selkeyttä ja hallinnan tunnetta. Ja totta kai tätä aina luodaan sitten uudestaan aikaa. Onko se kerran kuukaudessa semmoinen puolen tunnin istahdushetki, että kun käyt oikeasti läpi, että no right, mikä se on nyt tällä hetkellä tärkeää ja onko tavoitteet muuttuneet tässä kuukaudessa. Hienoa. Kakkososio, mikä käydään tässä nyt seuraavaksi läpi, on tämmöinen tekemisen lajit ja flow-tila. Eli kaikilla meillä on niin kuin eri tyylistä tekemistä, ja sitten voi olla 5. tekemisen laji, tässä on vaan niin ns. Yleisimmät, koska erinäköisiä organisaatioita on ja erinäköisiä työtehtäviä, niitä on 600 miljoonaa, niin kaikki ei mahdu siistiin 4 kenttää aina, vaikka konsultti niin haluaisi. Okei, ekana se, mitä me haluttaisiin niin löytää sieltä sun viikosta, on tämmöinen syvä työ. Eli se, että sulla on oikeasti rauhoitettuna niin vähintään tunnin mittainen hetki sille, että mikään ei häiritse sua, mikään ei riko sitä. Sulla on yksi tehtävä ja sä uppoudut siihen täysin. Joillekin tämä tapahtuu vaikka kotikonttorilla, kun ei ole muuta hässäkkää ympärillä. Jotkut kaipaa taas enemmän ympärilleen semmoista pientä puheensorinaa, sen takia ne saattaa mennä vaikka kahvilaan työskentelemään. Mutta tämä on sitä aikaa, jolloin just tehdään niitä ei-kiireellisiä ja tärkeitä asioita, jotka vaatii sitten sitä oikeaa ajattelua. Ja tässä voidaan päästä sinne flow-tilaan usein.
No kakkosen on tuo hajatyö, eli se on sitä reaktiivista sälää. Sähköposteja tiimille vastaillaan, kalenterikutsuja, jäädiä, tämmöistä pikku sälää, mitä vaaditaan aina niin siellä täällä tehtävänä. Varsinkin tuo hajatyötä, josta on paljon, niin se on tosi väsyttävää, koska sitten ihminen hyppii paljon tehtävästä toiseen, ja tämä context switch, niin kun vaihdetaan yhdestä asiasta toiseen, niin se on meidän tahdonvoimalle tosi väsyttävää. Kolmonen koordinointityö, eli ollaan yhteyksissä eri ihmisiä, että kun meillä on organisaatio, niin me olemme yhdessä organisoituneet jonkun asian ympärille, ja se vaatii yleensä niin kuin monta eri konduktööriä sinne, että se juna kulkee oikein sujuvasti. Niin just tätä koordinointityötä pitää hoitaa välillä. Tässäkin tähän välillä nyt tämä koordinointityö on levinnyt kuin pullataikina eri organisaatioissa, että melkein se on pelkkää kokouksessa istumista. Ja se on minusta taas enemmän semmoinen oire tietynlaisesta sairaudesta, että niin kuin ollaan jotenkin luulla, että se on niin kuin tosi tehokasta, kun me tällä porukalla koko ajan kokoustetaan. Eli katsokaa aina jokaisen kokouksen jälkeen, että mitä tuli valmiiksi verrattuna ajankäyttöön. Ja niin kun, lähtekää katsomaan sitä kommunikaatiopalettia, että pitääkö tästä oikeasti kokous pitää. Kokous on ihan hyvä tapa työskennellä. Se voi olla välillä tehokas, mutta se on ylikäytetty. Samalla tavalla kuin sähköpostikin on ylikäytetty. Ja tämä on tämmöinen klassinen, että jos sulla on vaan vasara, niin kaikki ongelmat on nauloja. Sitten on tämmöinen kuin palauttava työ. Ja ihmiset on jotenkin tosi julmia itselleen. Ne ei pidä taukoja. Ne juo kahvit siinä ja syö lounaat siinä tietokoneen ääressä ja samalla työskentelee. Sä et anna sun aivoille mitään saumaa palautua. Ja sitten ihmiset sanoo, että no mistäkään johtuu, että mä oon väsynyt tai mä oon ihan jumissa. Mulla on semmoinen horkka päällä. Tuut kotiin, niin sit sä vaan niin doomscrollaat ja siis sohvalla tai et käy kävelemässä. Se on oikeasti, sä oot fyysinen, biologinen kone, niin pidä taukoja ja tauoilla älä ota kännykkää esiin, koska kännykän katsominen ja Excelin katsominen on sun aivoille täysin sama asia. Se on stimulantti. Niin pyri menemään ulos, katso ulos ikkunasta, käy kävelyllä, tee jotain tämmöistä oikeasti niin palauttavaa, koska se parantaa sinun aivojen toimintaa, jolloin saatat ehkä pystyä tekemään tehokkaammin sitten esimerkiksi syvätyötä tai koordinointityötä, että sä on ihan zombina siellä palaverissa. Ja sitten jos me halutaan päästä tähän syvätyön, niin tähän virtaavaan tilaan, niin ensinnäkin se, että tämä ei ole tarkoitus, että olet koko ajan tässä hyperfokuksen tilassa, vaan jos saat semmoinen tunti 2 päivässä tähän tilaan päästyä, niin se on jo erittäin hyvä. Eli ensinnäkin sulla on selkeä tavoite, niin mä teen tämän tehtävän piste. Mä itse aloitan monesti tämmöinen 25 minuutin Pomodoro-timerin, koska mulla työn aloittaminen saattaa olla vaikeaa, mutta sitten kun mä pääsen siihen flowhun, niin mä kirjoitan, että okei, mun aikomus on tehdä tämä timeri päälle ja sitten mä suljen muut noin. Mulla on semmoinen tallennusjuttu, mihin mä voin tallentaa noita eri kirjan tai mitä nämä tabeja tai näissä, niin sitten mä tiedän, että ne on tallessa, niin mä suljen ne, niin mä löydän ne tärkeät jutut ja mä en harhaudu siinä välillä muualle. En niin sanotusti eksy tabiviidakkoon kaiken näköisiin kirjanmerkkeihin. Eli tavoitteen pitää olla selkeä. Sitten se riittävä haaste. Eli jos sä vaan kirjoita sähköposti, niin se ei aiheuta mitään tämmöinen. Eli se on tosi vaikea ja niin oikein kunnon sähköpostille, että tästä nyt riippuu minun työtulevaisuuteni. Niin se haasteen pitää olla sopiva. Eli jos se on liian helppo, niin sä et pääse virtaustilaan. Jos se on liian vaikea, niin sä oot stressaantunut ja ahdistunut. Ja jos se on liian vaikea ja iso, niin pilko sitä pienemmiksi. Tee ensimmäinen askel vaikka siitä. Kun asioita lähtee pilkkomaan, niin silloin ne alkaa muuttumaan semmoiseksi, että sä voit oikeasti niin sanotusti hallita sitä haastetta. Sitten, jos sä saat välitöntä palautetta, niin se on tosi motivoivaa. Sä teet jonkun jutun, pyydät siitä palautteen asiakkaalta, tiimiltä, jostakin muualta, koska me monesti ei saada mitään palautetta mistään, ja me aletaan epäilemään itseämme, että onko tämä nyt hyvä, onko tämä. Jos on paljon epäilystä sun sielussa, niin todennäköisesti
silloin sulla ei ole semmoista selkeää palautekytkentää olemassa, ja sitten me jäädään tuonne meidän omaan aivokoppaan jumiin, ja taas flow-tila katkeaa. Ja sitten keskeytymättömyys, eli ei sähköpostia, ei ilmoituksia, ei somea. Yritä kaikki sekä ulkoiset tämmöiset keskeytykset, mutta sen lisäksi myös sun pään sisäiset keskeytykset saada pois. Ja mitä tässä juttelimme alussa, että sulla on se 25 tehtävää, niin sun pitää saada ne tehtävät jonnekin listalle ylös, että ne on tallessa, että sä et välillä ai niin tämä piti muistaa ja toi. Ja ymmärrän, tässä minullakin on suvussa paljon kaiken näköistä ADHD ja muuta. Tämä voi olla vaikeampaa toisille kuin toisille. Mutta just silleen, että kun lähdetään katsomaan tuon haastetason ja taitotason mukaan, että jos se haastetaso on liian korkea ja sulla on taitotaso alhainen, niin sä oot ahdistunut. Mutta sitten taas, jos se taitotaso on alhainen ja haastetaso on alhainen, niin tulee tämmöinen niin sanottu siis zombityöläinen, joka on vaan töissä teillä. Se on näytön säästäjä on kasvoilla. Te olette kaikki nähneet näitä. Näitä näkee päivittäin tuolla menemään. Ne on vähän niin kuin autopilotilla olevia ja mitään ei tapahdu kasvoilla. Silmät on lasittuneet. No sitten jos tuo taitotaso on korkea, mutta haastetaso on matala, niin tulee rentoutuminen. Tämäkin on ihan kiva tila. Ei se haittaa välillä olla tuolla rentoutumisen tilassa. Että tämähän on vähän silleen, että hei, tämä hoituu kaikki hyvin, ei hätää. Mutta sitten jos haaste on korkea, taitotaso on korkea, niin silloin sä voit päästä tähän virtauksen tilaan. Ja ne on kyllä todella upeita tiloja silloin, kun sinne pääsee. Ja just, että lähtee katsomaan, että mitkä on sinulle semmoisia keinoja, tapoja ja tekemistä, milloin pääsee tonne. Helpoin tapa päästä flow-tilaa on yleensä, ainakin miehille, niin tämmöinen, kun pelaa vaikka jotain joukkuepeliä toista joukkuetta vastaan, koripalloa, sählyä, futista, niin jumalaare, sä oot siinä tilanteessa ja hetkessä, niin sä oot siinä virtauksen tilassa aivan täydellisesti. Niin sen takia seurheilu on monesti niin mukavaa. Eli lähde tutkimaan omaa flow-tilaa, virtausta, vähän miettimään, mikä tässä eniten estää sun syvätyötä, listaa niitä esteitä. Sitten teet sen sivun 7 tehtävän siitä työkirjasta. No niin, sitten vielä tähän viimeiseksi niin sanotusti tämmöistä enemmän teknistä junttausta, eli katsotaan ihan tämmöisiä käytännön työkalupakkeja. Tuo 4 mä kävinkin jo läpi, eli tuommoinen Pomodoro-timeri, eli se nyt on ihan vaan mikä tahansa. Ajastin tulee siitä, että kun se oli ennen semmoinen 25 minuutin tomaattikello, jota myytiin, varmaan vieläkin myydään, niin se vaan ruksautettiin silleen, ja se on se sun aika, että sä keskityt vain yhteen asiaan. Monesti mulla sit kun se soi se herätys, niin mä vaan painan sen pois, koska mulla on virtaus päällä ja mä vaan jatkan siitä eteenpäin. Se on enemmän semmoinen, millä mä potkaisen asian liikkeelle. Mutta niin kun ensinnäkin tuo kalenteri. Hallitse sun kalenteria, äläkä anna sun kalenteri hallita sinua. Koska aika on se meidän tärkein resurssi tässä maailmassa, niin sitä kannattaa käyttää viisaasti. Niin teet semmoisia selkeitä aikataskuja sinne, että milloin sä teet tämmöistä sulle tärkeää syvätyötä. Jari Sarasvuokin sanoi, että hei, että buukkaa niin vale-tapaamisia asiakkaiden kanssa. 2 tuntia pistät vaikka sinne asiakkaan nimeä tai ei olisi olemassakaan, ja sitten teet vaan omia töitä silloin. Siellä kukaan muu ei varasta sun aikaa. Sitten mitä me tehtiin yhdelle espoolaiselle tietotyöfirmalle, niin tehtiin tämmöiset MIT-tunnit, Most Important Task. Eli 8-10 ei saanut varata mitään ulkoista, ei mitään palavereita tai muuta. Silloin kaikki kirjoitti, mikä on mun päivän tärkein tehtävä. 1-3, kaikki teki sitä 2 tuntia. Zoom. Ja sen jälkeen mentiin enemmän reaktiivisen moodiin ja koordinointimoodiin. Sen jälkeen pommit tippui ja asiakkaat soittelee ja kaikkea tapahtui. Mutta niin siinä oli joka päivä 2 tuntia. Sen takia monet sanoivat, että vitsi, että ihana tulla 6 töihin, kun ei kukaan häiritse. Niin se voidaan tehdä ihan niin kuin toisellakin tapaa. Sitten, jos teet jotain sun niin kuin hyvinvoinnille, niin teet tää 3. Eli laita kaikki notifikaatiot WhatsAppista ja sähköpostista ja kaikesta pois. Ainut notifikaatio, mikä mulle tulee, on puhelut. Ja nykyisinkin siinä on semmoinen
automaattinen blokkari, joka ottaa kaikki puhelinmyyjät sieltä pois välistä. Niin nykyisin ainoastaan niin hyvät tyypit voi soittaa mulle. Se on ainoa tapa saada mut kiinni sille, että siitä tulee joku notifikaatio. Sitten tuo vitonen, ei-kalenteri. Eli just se, että niinku, kun käy vaikka pari viikkoa sun kalenteria läpi ja sitten mietit, että millä asialle sun oikeasti olisi pitänyt sanoa ei. Ja sitten kun se seuraavan kerran tulee sulle vastaan, niin sano ihan niin kuin ystävällisesti, mutta selkäsuorana, että ei kiitos, tämä on varmasti tärkeä homma, mutta ei nyt. Ja se mun kaveri, joka on tuolla isolla teleoperaattorilla töissä, niin se ei ota mitään tämmöisiä palavereita torstaille ja perjantaille. Systemaattisesti 100%, kaikki ei. Ihan sama mikä se on, kaikki ei. Niin. Kutonen, fokuspäivät versus palaveripäivät. Tämä toimii toiselle paremmin kuin toiselle. Mulla toimii yleensä puolen päivän sessioissa. Mä pystyn pitämään hyvää fokusta aamupäivän yllä. Iltapäivällä mulla on kiva, jos on palaveria ja muuta tämmöistä sosiaalista. Joillekin se toimii sille, että mieluummin pelkästään fokusta yksi päivä, pelkästään palaveria toinen päivä. Tunnista vähän omat juttus. 7. Viikkosuunnitteluun. Älä lähde viikkoon silleen niin kuin kylmiltään. Katsotaan mitä tapahtuu. Vaan käytä semmoinen, siinä kun aloitat viikon, niin ei se nyt tarvitse tuntia kestää, mutta käy semmoinen, että mitäs nyt on tulossa tällä viikolla, onko tämä reaktiivinen, proaktiivinen viikko, mitä mä haluan, että perjantaina kun mä lähden mökille, niin mitä mulla on valmiina siinä kohtaa. Sitten kun on viimeinen tunti, niin sitten katsot sitä maanantaita ja toteat, että oi, naivi Tuomas, luuli saavansa nämä asiat aikaa. No toi yhden se sai, mutta näitä 4 muuta ei. Sitten älä koko ajan rullaa siellä sähköpostissa. Se mä tiedän, että siellä on noveltia, siellä on uutuutta, siellä on jotain dopamiinia herättävää juttua, mutta siinä on paljon samaa sun aivoille kuin tuossa somefiidissä. Eli niin sieltä tulee, että hei, olisiko siellä jotain uutta, jännittävää, salaista, pitääkö mun reagoida johonkin, niin tämä nyt 90 roolista on semmoisia, että mitään niin tärkeää ei tapahdu 2 tunnin sisään, että kyllä sä vois käydä vaikka kello 11 sen läpi tai kello 15. Mikään ei ole niin tärkeää, että toki jos olet palomiehenä ja sä reagoit vaan sähköposteille, niin sitten on joku mennyt vikaan muutenkin. No niin, 9. Se multitasking, niin se on aikamme syöpä. Itsekin välillä sorrun siihen, kun on heikon fokuksen hetki ja mä jotenkin menen sinne multitaskingin mukaan, niin se jotenkin on, se vie niin hypin asiasta toiseen ja sitten tulee semmoinen fiilis, että mä sain monia asioita aikaan ja sitten päivän päätteeksi tein monia asioita ja mitään ei saanut aikaa. Ja mä oon huomannut, että kun tekoäly tietyllä tavalla fasilitoi tätä, kun mä laitan Clouden rulluttaa jotain isompaa tehtävää, niin siinä saattaa mennä se 50 minuuttia. Niin mitä mä teen sillä väliin? Tämä sinällä on luonut mulle tämmöisen uuden dilemman, joka mun pitää ratkaista jollakin tavalla. Ja sitten tee taukoja. Käy ihan vaikka 5 minuutin, kävele talon ympäri. Joillakin on semmoinen, että kun pitää kellokortti leimata, kun jos mä lähden talosta ulos, että kierrän korttelin ympäri. Mä että missä hitsin niin Neuvostoliitossa te elätte? On nyt rohkea, elä leima kellokorttia, kävele taloa ympäri ja sitten tuu takaisin töihin. Ja jos joku valittaa, niin vaihda työpaikkaa tai jotain. Mutta testaa ainakin yhtä työkalua, että mikä sua eniten puututti näistä, mikä olisi sulle hyödyllisin. Ja nyt näille intoverkkolaisille, niin tämähän on viimeinen kertamme. Mutta Into-klubi jatkaa toimintaansa. Meillä on parikymmentä todella hyvää tyyppiä siellä, tosi kova yrittäjäjohtaja. Meillä on hyviä live-kohtaamisia ympäri Suomea. Ne on todella upeita, ihmiset on tykänneet niistä todella paljon. Saat oman valmentajan. Meidän kanssa käytte sitten tärkeitä juttuja sulle läpi. Osan kanssa mä käyn tekoälyä, osan kanssa mä käyn tuotannon juttuja. Osalle on henkilökohtaisempia asioita, osalle se on näitä prosessien liinaamista. Sitten meillä on myynnin osaajia, henkilöstöjohtamisen osaajia, laki- ja talousosaajia. Meillä löytyy kaikki.
Sitten meillä on nämä intopiirit, jossa päästään niin vertausparraamaan, aloitetaan yksi yritys kerralla ja myllytetään sinulle tärkeät asiat sillä kertaa, kun on sinun kerta, ja sitten pääset kanssa niin vertaisten kanssa miettimään heidän polttavia asioita, joita sitten voi viedä omaan yritykseen kanssa. Ja sitten niin joka kuukausi meillä tulee uusia työkaluja ja uusia ideoita. Tässä käytiin ajankäytön ideoita ja sitten tammikuussa mä kävin niitä tekoälytyökaluja, niin kaikkea uutta löytyy. Ja mitä meillä on ohjelmassa, niin verkossa tapataan eka elokuussa Apujaarin kuormittavuuteen päivin johtamana livenä Imatra valtiohotellilla, siellä on Olliksella uusi hotelli. Tästä on mitä Helsingistä sinne 2-3 tuntia, 3 tuntia matkaa. Nämä on upeita reissuja. 2 päivän setti siellä. Sitten on johtamista, vähän korkeamman tason ajattelua lokakuussa. Livenä taas marraskuussa yhteistyöverkostot. All business is people business Tommi Virkin johdolla ja sitten taas katsotaan tekoälyä ja prosessikaperina tuolla. Katsotaan, että saataisiin siihen toi asiakas niin, vähän avaamaan omia tekoälyprosesseja, mitä me nyt rakennetaan tällä hetkellä. Elikkä niin sinulle tämä on 198 kuussa. Jos et tykkää, et koe, että tämä on sulle tai tulee semmoinen, että hei, niin enpäs ei olekaan aikaa, niin ei mitään. Voi lopettaa milloin tahansa. Mutta mä luulen, että meillä on niin pitkäikäisiä ollut nämä meidän jäsenet, että harva tänne on lopettanut. Mutta hei, tästä vielä niin yksi asia, mitä teet ensi viikolla toisin. Otetaan tässä taas, mites Jyrki sulla tämän monologin jälkeen, niin oliko tässä joku semmoinen teema, mikä sua puhutteli eniten? Joo, kyllä sen verran tuosta, mitä mä oon tehnyt siihen vihkoon, niin mä oon sillä tavalla, kun mä oon tehnyt sitä listaa, niin mä oon laittanut siihen kyllä niin kuin päiviä, että siihen perään, että mä oon arvioinut silleen nopeasti, että no en tee tänään, ton mä teen tiistaina, ton mä teen keskiviikkona, että semmoista niin kuin priorisointi on tehnyt, mutta ehkä tuossa, niin kuin mitä tässä tuli nyt mieleen, niin pitää olla vielä terävämpi siinä ajankäytössä ja siitä mä oon itse tehnyt, niin mä oon itse ajattelen niin, että mä oon 24/7 töissä ja 24/7 vapaalla. Eli että mä pidän tietoisesti niin kuin taukoja ja näin poispäin. Ja sitten on varmasti just että perjantaina käytän sen puoli tuntia tunnin ja sitten taas maanantai-aamuna taas sen puoli tuntia tunnin siihen, että kirkastan sitä, mitä pitää saada aikaiseksi. Ja sitten tiedän multitaskäys, niin sen on kuullut varmaan jo 20 vuotta, että se ei ole hyväksi ihmiselle. Mutta sitä tulee tehtyä. Mä oon miettinyt se, että se on niin kuin konsultit aina sanoo, että se multitaskäys ei ole hyväksi, mutta sitten onko sillä tekemistä niin kuin sen todellisuuden kanssa. Niin ehkä se mitä se päivittäinen niin kuin tekeminen on, niin siinä on sitä multitaskäystä, että ai niin toi ja nyt tuli toi sähköposti ja toi pitää, mutta ehkä tuossa on niin kuin semmoinen, mistä pitää vielä niin kuin opetella, että tehdä niitä asioita, vaikka ne on pieniä, niin laittaa ne jonoon ja tehdä sitten jonossa. Niin, tai sitten se vähän niin kuin, mikä voi olla, että nyt hoidan kaikki sähköpostit kello 15-16. Joo, se on ihan, tämmöistäkin on harjoitellut, mutta mä en ole saanut sitä toimimaan vielä että sitten kun tulee kaikenlaista, niin ehkä se on vaan se, että pitäisi
pitää tiukemmin kiinni, ja toi on hyvä pointti, ainakin mikä mulle tuo, niin kuin, minkä mä oon huomannut sen, että kun sanoo jollekin asiakkaalle, että joo, mä teen tämän nyt perjantaihin mennessä tai muuta, niin sitten mä oon huomannut sen, että sitten mulla tulee siitä, niin kun mä itse asetan itselleni ja sitten kommunikoin sen asiakkaalle niin kuin liian tiukkana aikatauluna ja se joku tehtävä, niin asiakkaalle olisi ihan hyvä tai riittäisi se, että sen ei tarvitse olla nyt tämän viikon perjantaihin mennessä, vaan riittäisi hyvin, että se on tiistaihin mennessä. Sitten kun mä sanon, niin kuin tuossa hyvin, kun mä sanon kyllä, niin sitten se on se sitoumus ja se aiheuttaa niin kuin semmoista niin kuin paineen tuntua ja stressiä, että tavallaan niin kuin itse itselleen rakentaa ja se olisi ehkä hyvä tehdä sillä tavalla, että niin kuin kysymys on niin kuin odotusten hallinnasta asiakkaiden suuntaan, niin jotenkin tehdä se niin, että jos asiakkaalle ei sano sen sijaan, että sanoisi, että joo perjantaina että saat tämän, vaan sanoisi, että mulla on tämä viikko, mutta todennäköisesti niin tiistaina saat. Se on varmaan niin kuin asiakkaalle ihan riittävä, mutta jos sä sanot niin kuin, vähän niin kuin hyvää hyviltä asetat itsellesi liian tiukan deadlinein, niin sitten se asiakas kuitenkin odottaa sitä perjantaina. Ja sitten jos et sä saa sitä just, niin sen mä oon huomannut, että sit sä aiheutat itse itsellesi niin kuin turhaa stressiä. Se on ihan totta, varsinkin jos tekee lupauksia, joita ei pysty pitämään, niin se on tosi nihkeä tunne. Niin, ja mulla on ainakin semmoinen, että mä niin kuin itse yliarvioin niin kuin en nyt sinänsä oma kykyni, vaan sen, että miten nopeasti jonkun saa tehtyä. Ja sitten eli niin kuin suunnittelee jotain duunia, niin yliarvioi ne oman niin kuin kykynsä tehdä sen nopeasti ja sitten suhteessa siihen kuitenkin, että mitä siihen todellisuudessa menee aikaa. Ja mä usein huomaan sitten sen, että mä ajattelen, että joo, no eihän tässä nyt ole mitään, että mä teen ton, mutta sitten kun sä johonkin asiaan rupeat niin kuin tavallaan niin kuin syventymään, niin sitten sä huomaatkin, että tämä asia ei ollutkaan ihan näin niin kuin yliarvioi oma kykynsä ja aliarvioi siihen, että paljonko siihen menee aikaa. Niin toi on ainakin semmoinen. Tämä on klassinen omakotitaloprojekti, että budjetti on 1,5-kertainen ja aika 2-kertainen. Mm-hmm. Niin. Leevi on tehnyt ihan kappaleenkin. Kyllä. Mutta mulla on semmoinen itsellä sellainen, mitä sen sanoisi, semmoinen käsky tai tavoite tai ohjenuora, että helpommin, nopeammin, laadukkaammin. Ja siihen, mikä on avain, mitä tuohon on just ne erilaisten niin kuin rutiiniprosessien niin kuin automatisointi, siirtäminen sille tekoälylle, niin se mahdollistaa. Ja tietenkin just sit sinne päiviin pitää tehdä sen, että jos sä teet niin kuin tiukemmin, niin sit sun pitää niin kuin ottaa ihan niin kuin, ja uskaltaa ottaa se kävely ja se tunti ihan itsellesi ilman, että sulla on niin kuin huono omatunto siitä, koska niin kuin tuossakin sä sanoit, mikä on oivaltanut, niin ei ne asiat, mitä nyt on tuossa tehtävälistalla, niin ei maailma kaadu siihen, jos sä et nyt tee sitä just nyt, vaan että antaa niin kuin itselleen sitä armoa, koska tässä ei olla juoksemassa 100, vaan enemmän sitä niin kuin maratonia. Eli se, että jos sä uuvutat itsesi sillä, että sä lupaat niin kuin ylihövelisti ja stressaat itsesi, niin jossain vaiheessa loppuu, että se riski on, että loppuu virta ja sitten ei ole kenellekään mitään iloa.
Näinhän se on, että tämä on ultramaratonista pisin ja toki, että jos niinku, hetkellistä stressiä me kyllä voidaan semmoinen pari viikkoa, kuukausi ehkä kantaa enemmän. Kyllä. Sen jälkeen pitää pystyä päästämään irti ja niinku menemään paljon matalemmalla Mhm. tasolle, koska sitten kun se lähtee kroonistumaan, niin sitten se on suurimmalle osalle lähtee se matka kohti burnaria ja sitten kun mä en tajua, että miksi näistä burnari-ihmistä tehdään näitä sankaritarinoita, kyllä minäkin olen niitä nähnyt ja ei ne tule ihmiset takas samalla tasolla, vaan ne tulee matalammalla tasolla takas työelämään sitten, että Niin helposti näin käy varmaan niin kuin isossa osassa ja sitten nämä sankaritarinat, että joku tulee sitten sieltä niin kuin ehkä parempana versiona, mutta varmaan niin kuin jos niitä jos niitä keissejä tavallaan olisi niin kuin tutkittavana vaikka 10 000 kappaletta, jotka on Pörniksen niin kokenut, niin on todennäköistä, että siellä on vähemmän niitä sankaritarinoita kuin. joo, niin näinhän se on, että miten se sanonta menikään, että se mikä ei tapaa rampauttaa ja traumatisoi. Mm, niin se vahvistaa, niin. Joo, mutta kyllähän tuossa niinku se, ja mikä tuohon niinku mun mielestä mikä tuohon niinku liittyy, on sitten se, niinku se just vähän niinku se oman vireystason niinku sääntely ja oppii se, että milloin se, että onko se aamupäivä, milloin ne parhaat tunnit, vai onko se sitten niin kuin ilta. Mä oon itse huomannut, että tietenkin noin, jos ajattelee, että ihminen nukkuu ja on levännyt, niin todennäköisesti ne tehokkaimmat tunnit on sitten se aamupäivä sinne aikaiseen iltapäivään. Mutta sitten mä oon huomannut, että välillä on niinkin, että ikään kuin käynnistyy vasta sitten siellä joskus 5-6 maissa. Mutta tietenkin sekin on ehkä hyvä, että niitä vaihtelee. Et välillä ottaa sen niin kuin aamupäivän, että tekee jotain ja lähtee vaikka salille tai kävelee tai tekee jotain ja sit palaa vasta niin kuin iltapäivällä. Mulla on kyllä täysin selkeä rytmi, että 8-12 mä teen ne asiat, jotka vaatii ajattelua ja sitten tämmöistä hajatyötä, koordinointityötä iltapäivällä ja illalla en tee mitään. Joo, niin kyllä toi varmaan, tai jos ajattelee nyt noin niin kuin, miten ihminen on rakennettu, niin kyllähän se todennäköisesti on se, niin kuin mullakin, että ne tehokkaimmat tunnit on siellä alla. Ja sitten toisaalta mitä tuohon vielä, niin mä yritän päästä siihen rytmiin, että menisi sänkyyn vaikka sit lukisin siinä 10:30 ja sitten herää 6 nousee ylös, niin siellä on, joku puhuu niistä kultaisista tunneista, mutta sit, kun sä pääset sitten, niin kuin tänäkin aamuna, niin mä heräsin joskus 6 jälkeen ja sitten rupesin tekemään asioita, niin jotenkin siinä on jotenkin semmoiset niin kuin hyvät tunnit, että pääsee niin kuin rauhassa tekemään, niin mä tästä vielä sen verran, että mä muistan, että silloin kun mä luin Oikiksen tentteihinkin luin, niin siinä oli hirveä ero, että olit sä tuolla salilla lukemassa vaikka 9:30 tai sitten olit sä siellä 8. Niin siinä oli hirveä ero siihen tunteeseen, mitä sä sait niin kuin aikaiseksi, koska sitten jos sä menit niin kuin 9:30 sinne lukusalille, niin sitten olikin kohta nälkä ja se tuntui, että se päivä niin kuin meni, että tommosen mä niin kuin jo silloin niin kuin huomasin, että kun sä olit 8 siellä lukusalilla ja aloitit, niin sä sait niin kuin enemmän aikaa, vaikka sä sitten käyttäisitkin sen saman ajan sitten siihen niin kuin sinne iltaa kohden, niin
silti se fiilis ja että mitä sä sait aikaiseksi, niin se Joo, on kyllä iso. mulla selkeästi on, että jos mä pääsen tommoseen hyvään virtaustilaan, niin mä teen 2 tunnissa saman kuin mitä mä Kyllä, teen 7 tunnissa joinain päivinä, milloin mä vaan vähän niin kyllä, kuin heittelen spagettia seinille ja käyn tuolla sähköpostin katteesta, ja sitten mene vähän tuohon ja tee vähän neppailen sinne tänne. Niin. Ja se fiilis sen päivän jälkeen on täysin eri ja väsymystila. niin on. Joo, joo. Mutta sekin pitää sitten vaan niinku sietää, että niitä ohipäiviä vaan tulee. Joo, kyllä, kyllä. Ehdottomasti. Ja olkaa armollisia itsellenne, että kyllä mä niin kuin, kerran 2 viikkoon tulee itselläkin semmoinen, että todella heikko energia, huono fokus, niin kuin aivan siellä kuopassa ollaan. Ja Mm. mä yleensä, että no, jos mä teen noin 2 asiaa tässä, niin se on sitten tämmöinen päivä, kun mä tiedän, että mulla tulee taas niitä huippupäiviä kanssa, että Joo, ihan sama. niin sanotusti lyyti kirjoittaa. Joo, just näin. Just näin. Joo. Hei, mä varmaan suljen tämän nauhoituksen tässä kohtaa